Hyvä fiilis, totta kai hyvä kiva fiilis. Kuinka paljon olet ehtinyt evästää seurakaveri Jussia AMA-joukkueen toiminnasta? Niitä ei ole kerenneekään tarvinnut. Mitä sitten, onko joukkueen tekemisessä huomioon sieltä erityisen latausta? Kyseessä on kuitenkin ollut siellä vuosia näytön paikka tässäkin vuonna. No joo, varmasti se, ehkä se jokaisella enemmän henkilökohtaisesti voi näkyä siellä. Itse on hyvä paikka meille, että me jäi tälle kaustikin, että se on valmiuksia tehtävä miettiä sitten.